Pelipäivänä en edekaan maalantaina, no oikein mikään muukaan päivä. Taas tämän viikon tavoitteessa, kyse on voittamista, nyt pitää jatkaa voittamista ja kaksi voittoa pitää ottaa tällä viikolla. Ja nyt on ensimmäinen käsittelyssä. Ois voinut mun tätä korkeammallakin. Maila, tuu tänne. Toivonen. Toivonen maali kulmalle. Turun loistava Niin kuin sä sanoit. Tuo on vaan noin helppoa äijällä. Muista tilata Liiga läpimurtokanava YouTubessa ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin et missaa ainuttakaan jaksoa kauden aikana. Pelipäivänä en edekaan maalantaina, no oikein mikään muukaan päivä. Päätin tuossa pari-kolme viikkoa sitten kokeilla näin, kun ei ihan pikkusenakaan tullut erkattua ikinä mailaa. Ja silloin tuli tehoja, niin pitää nyt aina silloin täällä on kokeilla jotakin uutta. Eli jos meillä aukeaa tähän kutipaikkoja, niin sitten täällä taas tukitoimet kuosii. Ja tää voi olla näissä tilanteissa jo periaatteessa, että nythän me haluttaisiin vaihtaa puoli, niin se, että jos me vaihdetaan, tai sitten jos tää ampuu, niin tästä lähdetään jo sitten maalia kohti myös. Mulla ei oo muuta. Jos tulee jotakin muille, niin ei muuta kuin esille. Mutta onnea peliin, come on. Jyppi vastaa. Kolme kertaa pelattu, kaksi kertaa hävitty, kerran voitettu. Halutaan tasata puntit. Halutaan voittaa tänään. 16 peliä jätkät jäljellä, 16 peliä. Ja valmistautuminen sitä luokkaa, että meidän omista ja kunnoista ja annetaan palaa heti alusta lähti. Taas tämän viikon tavoitteet. Kyse on voittamista, nyt pitää jatkaa voittamista. Ja kaksi voittoa pitää ottaa tällä viikolla. Ja nyt on ensimmäinen käsittelyssä. Ollaan valmiita tekemään mitä ikinä se tarvitsee. Ja sen jälkeen me ollaan hyvyssä suin varttialalla 9 tällä kopissa. Kamaa tsemppiä. No kotipeli päivisin, niin tullaan hallille tuossa. Riippuu vähän, että milloin meillä on peli, että onko arkipäivänä vai viikonloppuna. Että siinä 10 tai 9 aikoihin tullaan hallille ja siinä on pikku verryttelyt. Porukka tekee mitä tekee, jotkut erkkaa maailaa, jotkut juo kahvia, jotkut veryttelee. Ja sitten on YV-palissa sen jälkeen, niin aikalaan siitä aletaan melkein jo pukemaan sitten jäälle. Ja sitten on aamujää, se on aika semmonen hyvä terävä aamujää, aika perus, ei mitään kummosempaa. Ja I'm mic'd up already, so. Mertsinen räpyläpuoli korkea aina maa. Oh, se menee joka veskelle tuo räpyläpuoli korkea. No hei, mä oon tehnyt jo yhden sulle, niin ei tarvi enää tehdä. Ohoi! Ykkösketti on peliä päällä tänään. Vähän ilmaveivi. Morjes! Ei voi tee! Aivan avopaikka. Kotipeli, niin ei tässä kummosempaa, että kun lähden hallille, niin ei siinä loppujen lopuksi kauheasti päässä pyöri mitään. Että
aika rennoilla fiiliksillä ja yritänkin olla vähän miettää muita asioita tai sitten olla ihan miettimättä mitään, että ei siihen alkaa vähän liian aikaisin keskittyyn peliin, niin silloin yleensä niin hyvää tuu, että aika rennoilla fiiliksillä tykkään lähteä peliin ja ei mitään rutiineja kummosempaa, että en mä tässä ainakaan mitään niin kuin matkalla, tietenkin hallilla alkuverottelut on yleensä aika samaa, että palloa ja vähän punttia ja terävyyttä, niin se on aika lailla siinä. Ja sitten yleensä jäälämpöjen jälkeen siinä pikkuhiljaa alkaa keskittyä peliin, niin se on niin kuin se aika ihan hyvä aika, että sitten ei ole liikaa tai liian vähän tullut keskityttyä siihen. No onhan se kotipeleissä, niin on ne siistejä, että pääsee pelaamaan yleisön eessä. Ja ollut porukkaakin ihan hyvin hallilla ja meininki on ollut ihan hyvä suurimmassa osassa peleissä, että kyllä se on aina hieno fiilis päästä pelaamaan kotipelejä, että kyllähän nämä on hienompia kuin vieraspelit onhan se. Ja varmaan kaikilla sama, että tykkää pelata enemmän kotipelejä, että pääsee olemaan kotona ja sitten oma yleisö eteen ja kotihalli, missä on aina pelannut. Ja niin, että kyllähän nämä on hienoja pelejä aina. Ja varsinkin tässä tammikuun, kun alkaa kelit mennä parempaan suuntaan ja aurinkokin alkaa pilkistää pikkuhiljaa, niin kyllähän on aina hieno fiilis tulla pelaamaan. Kyllähän tietenkin ne kärkijoukkueet ja nämä, niin kyllähän ne sytyttää aina, että niitähän vastaan on. Ainahan parhaita vastaan mukava pelata, niin kyllähän ne sytyttää, mutta loppujen lopuksi ei sillä nyt niin kauheasti ole merkitystä, että vaan se aina sama peli, että jää kekkoahan se on jokaista joukkuetta vastaan, niin ei sillä niin kauheasti sitten loppujen lopuksi ole mulle merkitystä. Tänään vastassa JYP. Minkälaisia ajatuksia illasta? Minkälainen vastustaja JYP on? Luulen, että aika kovatempoinen peli, että JYPilläkin pitää alkaa ottaa voittoja ja pisteitä pitää kaivaa jostakin, niin luulen, että tulee olemaan kova peli ja JYPkin kumminkin aika hyvä luistelee, tekee kovasti töitä, niin uskon, että ihan viihdyttäväkin peli voi tulla tulos. Erinomaista keskiviikkoiltaa, jääkiekon ystävät, tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Oulussa pelataan vastakkainen nousukuntoinen kolmen ottelun voittoputkessa oleva kotijoukkue Kärpät sekä vierailija JYP, joka käy kovaa taistelua pääsystä 10 joukkoon. Kärpät on puolestaan, kuten todettua, kolmen ottelun voittoputkessa. Se kaatoi lauantaina Tapparan 4-2. Ja mikäli se tänään voittaa, se sivuaa kauden pisintä voittoputkea. Kärpillä alkoi kausi 4 voitolla, sen jälkeen on jos jonkinlaista vaihetta mahtunut kotijoukkueen kauteen, mutta tällä hetkellä käyrä näyttää vahvasti ylöspäin. Together,
sinne. Saahas se. Hienoo! Sä menet tuota ulkokautta, niin jatka tuosta tuonne niinku tuolta noin tuonne toiselle puolelle. Niinku vähän niinku tuo yläkaari. Siihen voi heittää poikki tuota ehkä. Jos syötät Jullelle. I try to you to middle. Ah, so fast. Hyvä Atte! Onneksi ei hän takaa miestä. Cody, good try! Ja oli hyvä peli tuo kiersi tonne ja päästä kopille, sekin oli hyvä. Jatka! Teväsin syöttö ei osu kohdalle ennenkään, kun pääsee hyökkäysalueelle. Hyvin vääntää kunin suojaa, suojaa pientä kohtaan. Tässä syntyy sitten. Hienoa. Good job, Cody. Tai se ehkä osannut, ei osannut. Tai se osannut mua. Hieno oli, loistava. Hienoo! Vahvasti pystyy suojaamaan. Pikku jättö Rundbladille. Rundblad jättää taustalla ja sitten lähtee. Lähtee komea laukaus ja Julius Hermonen vie Kärpät 2-0 johtoon. On melkoinen laaseri yläkulmaan aivan siitä parhailta sektoreilta pääsee Hermonen asettelemaan. Hermo! Hyvä Pehkä, hyvä Randi! Sulla! Ota rauha! Siitä. Ai pitti. Sitten oli hyvä yritys. Hienoo. Hei! Ei oo. Olisiko tullut sulle ja sulle, jos katkas? Joo. Oi. Paine! Ykkönen hommiin. Paila! Siihen! Aa! Hei! Julle just toi hereillä noin, mä tykkään, mä käyn niinku etutolppajätkänä käy siellä, et se niinku takatolppapakke ei tuu sinne. Mä kyllä vähän niinku, mä ajattelin, että jää kiertää sinne, niin mä olin vähän ennakoista, että se ei boksautta niin helposti mua, mut sitten... Joo, se oli hyvä, se osui vaan muhun se laukaus. Hei! Hei, joo, joo. Hienosti! Loistavaa! Olis voinut muuten antaa korkeammaillakin. Maila sun tänne. Jälleen käyttää ylivoima. Minuutti 25 jäljellä. Byström, Koivunen. Koivunen maali kulmalle. Turun loistavaa syöttöä! Ja yhden loistavaa! Hei, niin kuin sä sanoit. Tuo on vaan noin helppoa äijällä. Se on helppoa, kun ei pystyy koolaamaan maalia ennen peliä.
Se meidän jääkiekko on helppo. Sanoinen peli, että tekee toi. Hieno! Nyt on! Alle! Hyvä Mertsi! Aloitusvoitto Jypille ja samantien lähtee Kutia ohtamaan luistimista. Kiekko Kulmaksen ohtamaan, pelaa nopeasti pystyn. Junttila hakee oman ratkaisun. Niku edessä Junttila uudestaan ja siitä syntyy on se taitava, pystyy tuohon. Näytä genius. 4-0 on taululla. Nyt alkaa Kärpät kyllä ratkomaan tätä ottelua. 39-17. Julius Junttila illan toisella osumalla. Kärpät 4-0 johtoon. Ohtavalta nopea pystysyö. Ville, 2 erää pelattu. Se oli teidänkin tullut jälleen ihan vahva 20. Teette molemmat maalit. No joo, ihan ok. En mä tiedä, oliko se sitten. Siinä oli semmoinen puolessa välissä vähän semmoinen heikompi vaihe, että ei oikein kulkenut. Mutta sitten alku ja loppu oli ihan hyvää. Että saatiin yksi maali 5-5 YV:lläkin, niin onhan se aina mukava. Toi ensimmäinen maali, minkä teitte ylivoimalla, näytti siltä, että sitä oli hiottu ja treenattu. Oliko just semmoinen, minkä olitte piirtänyt ylivoimapalaverissa fläppitaululle? Siis eihän meillä muilla ollut mitään käryä tuosta muuta kuin Temeellä ja Pekeellä Tiivolalla, että mä kuulin just sivun korvalla vaan, että ne saattaa tehdä toi ja ei se näyttävästi jääkiekko se hankalempaa, kun pystyy ennen peliä sanoa minkälaisen maalin tekee, niin on se aika helppoa vissiin noille joillekin. 4-0 kotipeli Raksilassa, miten tästä nyt lähdetään kolmanteen? Onko se klassinen peli jäädytys ja 3 pistettä kotiin sitten? Ei, laitetaan lisää puita uuniin vaan ja tehdään töitä ja olisi vaikka hienoa tehdä muutama maali lisääkin, mutta pitää pidetään oma pää puhtaan. First five give them nothing. It means that 6 or 8 hits per kind. Just all the time, put all in. But most important, first five, put all in, give them nothing. Hey, come on! Hyvä Lunde! Kaukauni! Mä olin just silleen, tiedätkö, se oli niinku periaatteella hallinnassa, mutta ei ollut sillä hallinnassa. Mä olisin pitänyt ehkä huutaa sulle, että lähdet, mä oon vasemmassa siinä ja tuo viimeinen. Mutta hyvin luit. Jotenkin jäi, pysyi hiljaisena. Niin. Mene! Hei, keske! Hei! Pian, rauha! Ei hyvä yritys ole. Hyvä tuki oli siihen. Paineella. Mä olisin saanut sen kiekon, mutta heitti ykkösenä sen. Hyvä Aatte! Hyvä peli oli. Nyt kesken! Ränne! Pysy siellä! Me laitaan. Julle, hyvä reagoin, että äijä meni siitä. Mä en tiedä, miten mä katkaisin sitä syöttöä. Tökkäs luisti vähän. Siellä! Aha, ei se mennyt. Hienoa! Ja näin ottelu päättyy kerkeen voittomaaleihin 4-0! Hienoa. Thank you.
Mikäs ei voi enää se, ei voi solittua kokonaan. Ollut siisti. Well done. 3 points, all nothing. Result was great. Congratulations.